Morjes Jasmin, kiva kun tulit tänne vieraaksi. Sinä olet meidän hallintoneuvostossa nykyisin, mutta kerrotko vähän itsestäsi ja omasta osuuspankkiurastaan hallinnon puolella? Joo, eli Jasmin Al-Amiria, 30-vuotias, aloitin siellä edustajistossa ja aloitin tosiaan 2014 vuonna. Olin silloin opiskelija ja halusin lähteä vähän ajamaan opiskelijoiden asioita täällä Oulussa ja tuomaan sitä sitten pankille ilmi, että mitä opiskelijapiireissä puhutaan meistä OP:ssa. Ja olen tosi paljon tykännyt olla täällä. Olen sitten 2020 siirtynyt hallintoneuvostoon ja itse asiassa 2017 olen siirtynyt hallintoneuvostoon ja siinäkin ollut nyt mukana tovin ja tosi paljon ollaan päästy oppimaan uusia asioita ja näkemään pankin toimintaa. Edustajisto on meidän korkein ja ylinpäättävä elin ja silloin kun aloitit sen, niin tuliko sulla rimakauhua siitä, että miten nämä pankkia se päätetään ja muuta, niin minkälaisia fiiliksiä sulla silloin oli? No eipä oikeastaan. Mua kiinnosti erityisesti osuuspankki, Oulun osuuspankki ollaan osuuskunta, niin erityisesti se osuuskunnan toiminta kiinnosti. Pääsin sitä kautta sitten myös vähän tutustumaan siihen ja oli mukava, koska meidät otettiin heti alusta asti mukaan ja opeteltiin myös niitä asioita. Et ei tarvinnut olla mikään rahoituksen maisteri, niin, että ihan semmoisilla omilla ajatuksilla pääsee kyllä mukaan ja siellä kyllä opetetaan. No sinun osuuspankkiura on nyt kehittynyt sitten tuon edustajiston jäsenyyden kautta nyt hallintoneuvostoon. Koetko, että se edustajisto valmensi sinua siihen nyt uuteen tehtävään sitten? Kyllä, ehdottomasti. Se toi paljon eväitä sitten tänne hallintoneuvostoon ja sitten myös se, että on vielä kavereita, jotka on edustajistossa ja pystyy myös tuomaan niitä asioita esille meille hallintoneuvostoon. On hyvä juttu kyllä. Jasmin, minkälaisena näet edustajiston roolin tässä meidän Oulun OP:n toiminnassa? Edustajiston roolina on tuoda niitä asiakkaiden ääniä esille, asiakkaiden mielipiteitä, mitä saattaa olla, onko jotain haasteita pankkipalvelussa tai muuta, asiakaspalautetta ylipäätänsä. Ja on tosi tärkeää, että meidän edustajisto sitten, edustajistossa on mahdollisimman paljon erityyppisiä ihmisiä, jotta saadaan kaikilta palautetta sitten vastaan ja pystytään viemään niitä asioita eteenpäin. Joo, näin toimitusjohtajan näkökulmasta itse koen, että se edustajisto on jäsentensä näköinen, eli just sen näköinen kuin meidän omistajan asiakkaat on. Eli se on tosi tärkeää, että siellä on erilaisia ihmisiä, niin iältään, sukupuoleltaan, ammateilta ja muuta. Ja sieltä kautta tulee sitten sitä keskustelua ja saa sitten niitä eväitä tehdä tätä työtä täällä operatiivisessa johdossa. Juurikin näin. Mm. Ja sieltä tulee todella hyviä nostoja sitten, että se on kyllä mahtavaa. Oletko kokenut, että olet pystynyt vaikuttamaan meihin pankkijääriin siinä omalla työllä? No kyllä, varmasti. Olen ainakin yrittänyt paljon nostaa, erityisesti silloin kun tulin tavallaan edustajistoon, niin olin opiskelija ja oli todella tärkeää saada nuorten ääntä kuuluviin. Ja sitä kautta muun muassa Aspilainesta puhuttiin pitkään täällä ja niistä asioista, että kyllä, jonkunnäköistä. Oletko ikinä miettinyt, että minkä vuoksi omistaja-asiakkaan kannattaisi ryhtyä ehdokkaaksi edustajiston vaaleihin? No varmasti se on ensinnäkin varma tapa vaikuttaa, varma tapa antaa pankille sitä omaa asiakaspalautetta, myös omien läheisten, ystävien asiakaspalautetta, viedä eteenpäin semmoisia esimerkiksi muutoksia, mitä näkee, että olisi tärkeää saada esimerkiksi tällä alueella aikaiseksi, niin onhan Oulun OP tärkeä vaikuttaja myös Oulussa. Se on totta. Itse asiassa kun itse tiedät, että edustajisto käyttää sitä ylintä päätöksentekovaltaa, niin kokee, että edustajistolla on iso merkitys sille, että minkälaisia viestejä edustajistossa tulee. Juurikin niin. Kokousrytmi on sillä tavalla, että me kerran vuodessa vaan kokoonnumme edustajistolla. Mutta sitten jos eletään normaalia aikoja, mitä nyt ei ole viime aikoina eletty, niin silloin on ollut ainakin itse koen, että tosi tärkeitä ne kohtaamiset sitten niin vähän vapaamuotoisemmissa, ei kokousilmapiirissä. Niin kyllä minä niin itse näen, että semmoinen oppiminen ja niin se keskustelu tapahtuu sitten siellä kokouksen ulkopuolella aika monesti. Näinpä. Joo. Ja myös niin kuin, ylipäätänsä tällä alueella se verkostoituminen ja sitä kautta sitten lisäasiakkaiden tuominen myös mahdollisesti. Niin, kyllä. Tämmöistä. Joo. Kyllä. Lähehän sinäkin mukaan Oulun OP:n edustajistoon. On todella tärkeää, että meillä on hyvä kokonainen ja mahdollisimman laaja-alainen läpileikkaus meidän asiakaskunnasta. Ja tarvitsemme juuri sinunlaisia sinne. Lähehän mukaan!